Terve. Tulimme tähän, mihin eilen saatiin Nerolle vasikka. Välekyn kanssa. Tuossa meillä oli tuleet ja... Tähän on tulossa taimikko. Täällä on näitä paljon, mitkä on nousemassa taimelle. Päällekko on käynyt toissailla juoksemassa sen 22, mitä se nyt juoksi. Lintuja sieltä haettiin. Porojakin löytyi, mutta ei hirvi. Piti nyt tänne katsomaan vanhaa kaata. Korpit on jo aika hyvin tuosta parhaat palat syö. Nyt on ensimmäinen päivä marraskuuta. Lumet otti välillä pois. Sitten sitä oli aika reilu, pian 20 senttiä. Se sulasi pois ja eilen oli niinkö semmonen pakkaspäivä. Ja sitten tänään, tai yöllä satoi vähän tämmöstä siiettä ja nyt pitää olla siinä plussaa keli melkein. Lähtee nämäkin pois nämä lumeet. Viime vuonna se löi lumeet ja ne ei lähtenyt. Välkkyy. Ei mä jää jatkamaan matkaa isoin mä se. Nero vielä sen kyytitti tuonne. Illalla saatiin pois se tuolta haettua. Ja eipä se tänä syksynä ole muuten haukkunutkaan, mutta semmoinen 1,5 tuntia. Osin paikallahan hyvin pysyi, melkein tunnin paikallahan sitten lipuu tänne. Tämmöisellä aukealla sitten sai ammuttua sen vasiikka. En tiedä vaikuttaako, mutta eilen se oli niinku normaali, vissiin lääke hommat on ohi ja mä väällekkyhän on kyllä liikkusa kaveri, kun se vain olis tämä kohde nyt sitten saatais niinkö kohdennettua oikea riistalaji. Niin. Uskon, että silloin olisi hirvelläkin jonkun verran kiire. Tai nyt ei ole ollut aikaa tarpeeksi, eikä se ole oikein... Tai ilmavainu se tuntuisi olevan, että... Ei tuo jälkihomma ole sen parasta osaamista. Eikä oikeastaan käsiltä niitten päälle toistaiseksi vielä mitään. Kyllä se ilmavainullekin jonkun sortin jäljen seuraaminen, tuoreen jäljen seuraaminen kehittyy. Uskoisin. Tuosta nyt ei vielä tiedä sanoa, että mikä siitä tulee vai tuleeko mitään. Ehkä ensi vuonna. Hyvä malli siinä on. Ehkä näyttelyssä pitäisi käydä, jos tämä korona sen salli. Jos ei salli, niin käyhän sittenkö salli. Reeniä se saisi jo antaa, että tulisi lihasmassaa. Jonkun verran juoksu tällä. Ja se siihen kulkemiseen niin stoppaa, sitten stoppaa tuonne korvien väliin. Kato, jalka jo perkele nousi. Toivetta on. Nyt olisi ollut akuun keli, kun löytyi lintuja hyvin. Pitää tätä hulmia nyt kokeilla. Josko se
joskus jotakin saattaisi tehdä. No, sitä tiedä. 93 Parnasilla tikaalla se vasikka kuoli hyvin. Tai lapua ensiksi ja sitten Parnasi teki niin hyvin, mutta syön oli räjähtänyt ensimmäisestä turhaa sitä toisen kerran. Emä oli aika vihaisena tuossa ja sen takia sen erovissiin sinne perhään lähtikin, kun se tuli uhittele. Piti huutaa sille, että ja jatkaa matkaa. En tiedä tuosta. Onko tuossa toinen tässä kaverissa? Joo, semmonen juttu tänä viikonloppuna. Kohta lähteä tältä pois.